No niin, eli nyt on saatu irroteltua tätä tää ripustus. Ja tosiaan otin tästä sitten tuon kaaren vielä talteen, rapakaaren tuon muovisen. Ja vetari on nyt sieltä laatikosta irti. Ohjausvaihde on vielä paikallaan. Ja kaikki muu on sitten tuossa lattialla tällä hetkellä. Ja tosiaan tarkoitus on siis nyt sitten ottaa tällaisina paloina jokainen nurkka tästä autosta irti ja sitten vaihtaa nämä tällaisina paloina suoraan sinne toiseen autoon, niin menee todella, todella helposti se homma, tai helposti ja helposti, miten se nyt kukin sitten ottaa, mutta tästä hirveän montaa pulttia tarvii irrottaa, että saa tällaisen palan irti, eli tuo vetari tietysti pitää ottaa irti, sitten tuo yksi mutteri tuolta, kaksi tuolta tukivarresta ja sitten raidetanko, että neljän pultin irrotuksella selvitään, niin saadaan tällainen paketti ja todella nätty sitten vaihtaa sinne. Ja hommaa tietysti helpottaa hyvin paljon se, että kun konekin vaihdetaan, niin saa ottaa koneen pois, niin saa ihan täältä rauhassa ruuvailla, on todella paljon tilaa. Ja samalla toki kun kone on myös pois, niin saa kaikki nämä puunattua puhtaaksi sitten siinä museofiestassakin, niin siinäkin tämä konetila on hyvin likainen, että saa sen sitten pestyä samalla. Ja nyt kun on saatu tämä puoli irti, niin siirrytään tänne toiselle puolelle. Eli mä alan täältä nyt irrottelemaan tuosta pyörää ja sitten otan ihan ekana tuolta tuon raidetangon pään ja sitten tuolta tuo vetari irti alhaalta ja sen jälkeen sitten tukivarren pultteja ja iskarin pulttia taas. Joten eiköhän oteta tämä toinenkin puoli täältä nytten pois. Okei, eli nyt on otettu tältä vasemmalta puoleltakin tämä pyöräripustus pois ja se lähti ihan samalla tavalla kuin tuo toinenkin puoli tällä puolella, vaan vetaria oli pikkasen vaikeampi päästä tuolta naputtamaan irti, mutta loppujen lopuksi ihan hyvinhän se lähti ja neljällä pultilla tämänkin kokonaisuutena sai pois. Ja mä oon nyt tosiaan sitten tehnyt tässä vähän enemmän hommia kerralla. Eli niin kuin näkyy, niin konehuone on nyt täysin tyhjä. Siitä on paljon osaa lähtenyt, mutta pääasiassa nyt tietysti tämä vaihelaatikko, joka on nyt tällä hetkellä tässä. Ja tästä mulla ei ole vielä tietoa, että meneekö tää mulle vaan varastoon vai laitanko mä tää mahdollisesti sitten tohon museoitavaan fiestaan. Se jää sitten nähtäväksi. Ja ohjausvaihde on kanssa nyt sitten irrotettu, kun se toinenkin puoli on irti, niin siinä on nyt sitten ihja ohjausvaihde meille siihen fiestaan. Ja sitten mä irrottelin täältä myös kyljistä näitä listoja tuosta ja sitten täältä taaempaa on kans irroteltu tuolla auton päällä nytte. Ja tosiaan vielä tässä autossa nyt mitä mä tarvin, tai en tiedä tarvinko heti, mutta ainakin otan talteen, niin tämän oven mä aion vielä ottaa tästä pois. Ja mä luultavasti tämän kanssa otan suoraan tuolta rälläkällä vaan saranoista irti. Tästä en ole vielä päättänyt, että vaihanko mä nyt tämän sitten tuohon omaan fiestaan vai otanko mä pelkästään tästä tämän verhoilun ja sitten tämän peilin säädön. Tuo taisi olla hajalla mulla tuosta toisesta. Tai sitten se oli toiselta puolelta, mutta joka tapauksessa ainakin tämä ainakin verhoilu ja tää ovi ei vielä hirveän pahakuntoinen ollut, niin mä otan tähän sitten joka tapauksessa säästöä. Ja nyt täällä olisi vielä sitten oven lisäksi tämä taka-aksila. Ja iskarit siellä mukaan lukien tietysti. Ja mä löyhäsin täältä jo noita iskarin pultteja osakseen, että se nyt pääasiassa oikeastaan roikkuu tossa enää kiinni. Saankohan mä sitä heilutettua? No en nyt saa kamera toisessa kädessä, mutta se nyt pääasiassa oikeastaan roikkuu tossa. Ja sitten mä otin tämän
bensatankin täältä jo pois, se kans lähti aika vaivattomasti. Että tota, 4 pulttia ympäriltä pultattu ja sitten nuo letkut tuosta poikki. Ja tämäkin oli aika hyvässä kunnossa itse asiassa vielä, että jos nyt katsoo, niin aivan olemattoman pientä tuollaista pintaruostetta. Ja tostakin osa taitaa olla ihan vielä sellaista likaa, mikä lähtee ihan pienellä hinkkaamisella pois. Ja tota, nyt tosiaan kun tässä on enää tuo ovi ja tämä taka-aksila, ja taka-aksila on vielä pyörillä, niin nyt tota, mä ajattelin, että mä otan täältä tota tämän moottorin ostimen, ja mä tota nostan sillä tämän keulan ilmaa, ja sitten otan tuolta nuo pukit pois niin, että mä pystyn niin kun moottorin ostimen ja tuon taka-akselin varassa siirtämään tämän tuonne pihalle, että mulla on siellä sen takia, tuo ovikin jo auki. Niin tota, mä otan moottorin ostimen tähän ja sitten tota alellaan nostelemaan autoa ja mä vien tämän pihalle. Ja tota, sen jälkeen mä sitten kippaan tämän auton ympäri ja irrotan sen taka-aksilan sitten sieltä sinne päin. Ja luultavasti sitten johonain vaiheessa vielä tota, laitan tänne tuon toisen Fiestan taka-aksilan paikoille, että pikkasen helpompi sitten tätä autoa vielä liikutella, mutta tota, mä haen tähän nyt tota moottorin ostinta. Okei, eli auto on nyt tota otettu ulos täältä tallista. Ja tosiaan mä otin sen tällä tavalla niin kuin mä alun perin ajattelinkin. Eli tota, laitoin moottorin ostimen tohon ja nostin sitten tuosta ylähän etupää ja takapää tuli vielä pyörien varassa tähän näin, niin tota, todella nätisti sai tämän vielä tähän työnnettyä. Mutta tota, ellenkö mä nyt tätä autoa käännän tästä täysin ympäri, niin tota, mun pitää ottaa tästä tämä ovi irti, niin tota, mä vedän tähän jatkoroikan nyt ja tota, ison rälläkän ja otan sillä tuolta auki nuo saranat. Tässä ei nyt valitettavasti näy juuri mitään, kun alkaa olemaan jo sen verran pimeä tässä, mutta tota, mä rälläköin tuosta nyt tuo ove irti ja käännetään sen jälkeen autoa ympäri. Siinä on nyt sitten tämä ovi vielä irrotettuna. Sain sen tosiaan tuolta rälläköityä. Sieltä niin mukavasti aukes nuo saranat, kun näytti vähän isompaa rälläkköä sinne. Mutta tuota, tässä tuli kans pieni muistutus nyt siitä kaikille. Vois sanoa näin, että tota, pelkkien suojalasien sijasta niin kannattaisi aina suosia sitä maskia, varsinkin jos tota, vähän isompaa rälläkkää käyttää. Meinaa tässäkin olisi saattanut käydä aika hullusti, kun tuosta isompi palane lentää naamaan, että silleen, mutta tota, ei käynyt onneksi mitenkään. Ja ovi on nyt irti, niin tota, nyt käännetään tätä autoa sitten tästä ympäri, että päästään irrottelemaan tuota taka-aksilaa. No niin, nyt on auto tota, tuossa kyljellään, edes pikkasen tänne tota, valoon päin. Ja tota, nyt pitäisi tuosta lähteä tuota taka-aksilaa irrottelemaan. Mä vedän tähän tuota, tuon paineilman tuolta tallista ja tota, sitten tämän pari isoa valoa tuohon seuraksi, niin tota, pääsee täältä sitten ruuvailemaan irti. Ja tota, tämäkin on luultavasti sellainen muutaman ruuvin irrotuksen homma, että tuo taka-aksilla tuolta tipahtaa, joten eiköhän aloitella.
Joo, eli nyt on saatu Fiestasta taka-aksela pois. Ja se näkyykin siinä. Ja pyöräytin tämän auton nyt ympäri vielä, kun sai paljon helpommin, kun tää taka-aksela on irroitettu. Niin nyt ollaan siis siinä pisteessä tosiaan, että tämä Fiesta on purettu kaikkien tarpeellisten osien kannalta aivan täysin. Ja ainut mitä mä tälle autolle tuun vielä tekemään myöhemmin, niin siinä vaiheessa kun mä otan tuon taka-akselan ja vaihan sen tuohon museofiestaan, niin mä laitan tähän vielä taka-akselan kiinni, niin tää on sitten helppo liikutella, ettei tää tällaisena pulkkana täällä sitten pihassa. Ja sen jälkeen sitten tietysti paljon odottaa tätä autoa. Mutta nyt kun on saatu Fiesta purettua, niin tähän onkin sitten hyvä lopettaa ja jatkaa sitten seuraavalla kertaa.